Terve teille pitkästä aikaa, tai no, on siis nimellä kuukausi vierasta, niin terve teille pitkästä aikaa. Terve teille pitkästä aikaa, ja nyt tässä on vuorossa muuten jouluvuoden asennusta ikään kuin, että näin. En tiedä, kameras näytetään vaan. Onks ne sitten mennyt vähän tätä verkkoa? Katsotaan. Pitää laittaa lisää. Joo, sitä voisi vähän laittaa ehkä lisää. Tänne. Näin. Että... Hän on nyt haastattelut. Nyt näkyy ketä. Sinitä tulee laitat. Mut joo. Eli jatketaan jouluvalojen asennusta. Tässä nyt kyseessä siis näitä jouluvaloja asetellaan. Missä ne menee tuolla? Noi. Jouluvalot niin. Niin, mutta asetellaan tähän näin, tähän kaiteeseen, kun tossa oli aseteltu yksi osuus ja siitä. Näin. Mietä täältä, kun on vaan tuolla tanssitähtien kanssa, niin siitä se kummempaa. Mietän teidät vaikka. Mistä näinkin sitten parhaiten varmaan. Ehkä parhaiten te näytte. Tästä parhaiten näette. Älkää välittäkö tästä kaikesta on tässä. Näetteekö tästä? Toista näkyy mun parhaiten. Yes.
Thank you.
Siinä! Nyt on aseteltuna sitten. Ja nyt laitetaan muuntaja kiinni. Ja muuntaja kiinni tuohon. Saattais tulla irti tuohon. Mä kuulisin tuohon. Ruuvataan täältä henki. Riettää onko. Minä arvan, että tässä on täältä. Tiedätä henki. Näin. Olen sitten ruuvataan täältä. No niin, nyt sitten vielä. Sitten. Tuon ajastimella laitetaan ne. Kuka tekee mitä? Tää on kiinni. Joo. Pesa on tullut koko tän kauden sun ja Jutan suhteesta. Niin on sua nyt ollut sit on ollut äärimmäisen hauskaa. Koko mitä? Mulla on kylmä. Joo, ei kun meillä oli tosi kiva. Niin oli jotenkin. Meillä synkkaa tosi hyvin. Matti. Joo, mä voin mennä pois.
Tai tossa. Mm-hmm.
Laura Aleksi,
Joo, siinä. Siinä ne on. Tää video on kestänyt kauan, katsotaan. Olisiko tehtynyt? No siinä ne oli. Eli siinä oli portaiden joulukoleen asennus ja... Nyt ne on päällä näyttäkin tolleen. Hei, kiitos teille. Nähdään ensi videoportissa. Moi.